ravintola-alan ja matkailualan rikkaus on siinä just näiden erilaisten kulttuurien kohtaamisessa, kun sä et tiedä ikinä, että mitä on tulossa. Välillä tehdään ruokaa arjen sankareille ja välillä tehdään filmitähille ja kuninkaallisille. Ja ikinä ei ole peräkkäin kahta päivää samanlaista. Sen näkee sen hymyn leviämään sinne asiakkaan kasvoille. Niin ne on oikeastaan niitä tärkeimpiä, että mistä syntyy se iso intohimo siihen alaan. Asiakkaat, jotka juttelee, niin se on kyllä, se piristää päivää. Kun teet tällä alalla töitä, niin se myös rikastuttaa niin kuin tavallaan omaa elämää sillä tavalla, että tässä tavallaan opit aika yleishyödyllisiä asioita. Keittiöväellä on kaikilla jonkinnäköinen intohimo ruokaa ja halu tehdä yhdessä. Ja meillä on toi toiminta tuolla keittiössä silleen, että kaikki on kavereita keskenään. Välitetään eikä vaan paineta hikihatussa menemään ja tiuskitaan, että perunat on raakoja. Tehdään asioita hyvin, niin sit se myös kyllä antaa itsellekin tosi paljon. Positiivisesti olen niin kuin yllättynyt tästä, että minkälaista täällä on työtä. Tämmöinen ensimmäinen kokemus ravintola-alasta. Kiva työporukka ja on ollut työ todella kiva. En voi oikeastaan sanoa, että suosittelen. Kannattaa kokeilla. Ei tarvi olla valmis kokkikoulun käynytkään, kunhan on vaan intoa ja halua, niin pystytään aina etsimään semmoinen yhteinen hyvä sävel. Uteliaisuus ja innostus ja uuteen innostuminen niin kuin joka päivä. Ja kyllä pitää olla tosi ahkerakin. Pyritään henkilökunnalle opettaa monipuoliset taidot ja sitä kautta saamaan sitten kaikille kokoaikaiset ja toistaiseksi voimassa olevat työsuhteet. No meillä on monipuolisia työtehtäviä, että meillä saa tehdä kesällä esimerkiksi niin monenlaista, että voi olla sillä tuotantokeittiössä tai vaunulla tai kahvilassa. Tää on semmoinen ala, että täällä piisaa aina töitä. Tällä alalla ikinä kukaan ei ole valmis. Aina on jotakin uutta opittavaa. Koko ajan haetaan osa-aikaisia työntekijöitä ja kesäkaudelle sitten on suurempi rekrytarve vähän pidempi aikaisin pesteihin, se onkin luultavasti. Jos et tiedä oikein, mikä susta tulee isona tai mitä haluaisit vielä kokeilla sun työelämässäsi, niin ilman muuta tää on semmonen ala, missä erilaisuus on nimenomaan se vahvuus.